Uusi vuosi on vihdoin täällä. Tänään mä haluan kertoa teille Vuosihaltuun workshop- ja e-työkirjan sisällöstä ja vähän antaa teille eväitä siihen, miten sä voit lähteä ottamaan uutta vuotta haltuun. Te siellä toisella puolella, jotka tätä katselette, niin ottakaa tästä kaikki ilo irti yhdessä. Eli jos sulla on joku läheinen tai ystävä tai joku muu porukka, missä sä vietät uutta vuotta, niin tehkää te myös tämä. Me takomolaiset tavataan uuden vuoden bileiden merkeissä ja tämä on iso osa meidän Vuosihaltuun workshopia, mikä me vedetään siellä livenä, mutta me haluttiin, että jokainen teistä saa mahdollisuuden ottaa osaa tähän meidän vuoden aloitukseen muun muassa e-työkirjan ja tämän tallenteen kautta. Ja tässä tallenteessa mä käyn ihan lyhyesti läpi, että mikä tämä Vuosihaltuun workshop-työkirja on, koska tässä on ruhtinaalliset 16 sivua ja fyysisenä ja e-muodossa sä pystyt tämän nappaamaan itsellesi tuolta meidän verkkokaupasta www.naistakomo.fi/kauppa, josta sä saat e-työkirjana tämän ladattua itsellesi. Eli jos sä oot vähän niin kuin minä, joka tykkää rustailla ihan oikeasti fyysiseen työkaluun, kirjaan, planneriin, niin sä voit käydä sieltä sen nappaamassa e-työkaluna ja tulostaa ja tehdä tämän ihan fyysisesti kynä-paperimenetelmää käyttäen. Eli sen sä löydät sieltä. Mutta mä käyn tässä lyhyesti myös läpi sen, että miten sä tätä lähdet tekemään siinä vaiheessa, jos teet tätä ihan yksin tai etänä. Eli saat tästä vähän vinkkejä jo siihen, miten asiaan kannattaa hypätä. 2024 voi olla sun vuosi ja me todella toivotaan Tokomossa, että se myös on, koska sä ansaitset saada just semmoisen oman näköisen elämän, mistä sä oot aina unelmoinut. Ja meillä on ainoastaan yksi voimalause sulla tässä. Sä voit ottaa oman voimalauseen muun muassa meidän affirmaatiosta tai sitten keksiä ihan oman itsellesi. Ja se on tämä. Valitsen usko, että voin olla mitä vaan. Tämä on ollut meillä se läpimurtouskomus, mikä on tuonut meidät tähän pisteeseen, mitä me nyt ollaan. Ja me toivotaan lämpimästi, että myös sinä omaksut tämän uskomuksen, muun muassa tämän workshopin ja e-työkirjan kautta. Tässä e-kirjassa, työkirjassa, me käydään läpi 3 eri osiota. Ensimmäinen niistä on visiosta todellisuudeksi, toinen osa on minun vuoteni 2024 ja kolmas on 95% menestymisestäsi on verkostossasi. Eli nämä on kaikki ne asiat, mitkä tiivistettynä on niitä meidän salaisuuksia, mitä me tässä meidän Takomon yhteisössä niin teidän kuin meidänkin kanssa toteutetaan. Tässä e-työkirjassa sä näet helposti nämä osiot, lukaisen ne läpi ja siirry sitten itse tehtävään. Visiosta todellisuudeksi kohdassa tärkeää on miettiä vähän tavoitteiden asetantaa tulevaisuuden minä näkökulmasta. Eli mietitään ensin, että kuka sä haluat olla, koska tämä ruokkii sitä, mitä sä teet ja tämä ruokkii sitä, että mitä tuloksia sä saat aikaiseksi. Eli sen sijaan, että aina asetetaan sieltä tavoitteesta käsin, niin mieti, että kuka sä haluat olla. Koska silloin, kun sä mietit, kuka sä haluat olla, niin silloin sä mietit oikeasti sitä, että miltä sä haluat, että sun elämä tuntuu. Eli ei vaan niitä ulkoisia asioita, vaan me lähdetään sisältä rakentamaan sitä sun oman näköistä elämää. Sieltä me päästään minun vuoteni osioon, missä sä oikeasti pääset pohtimaan ihan niin kuin käytännön tasolla sitä, että kuka sä haluat olla, mitä sä haluat tehdä, mitä sä haluat saavuttaa ja kuinka sä haluat elää. Ja tässä kohtaa on tärkeää myös se, että sä listaat tänne, että mikä on se yksi pieni tapa, joka päivä viikkotasolla, kuukausitasolla toteutettuna vie sut sinne, minne sä haluat. Täällä osiossa sä löydät myös ohjeet ja esimerkit siihen, miten tätä asiaa lähestytään. Ja sitten mä suosittelen lämpimästi kirjoittamaan itsellesi kirjeen tuonne vuoden päähän menneessä aikamuodossa. Mitä sä oot saanut aikaiseksi vuoden 2024 aikana? Sitten me ollaan luotu tänne muutamia muitakin hyviä työkaluja, mitä sä voit alkaa käyttää. Eli siellä on päiväkirjaa, muun muassa mentaalivahvistuksia, niistä me ollaan puhuttu paljon. Sä oot ehkä saanut jo pääsyn tuonne meidän affirmaatioon, niin ota se nyt vielä tueksi tälle matkalle. Sitten me ollaan luotu tänne tällaisia työkaluja, mitkä auttaa sua miettimään sitä, että mihinkä sä sitä arvokasta aikaa laitat, koska se on se
asia, mitä meillä on kaikilla saman verran, mutta on todella paljon kiinni susta itsestäsi, että mihinkä sä sen ajan päätät laittaa, koska aika kuluu joka tapauksessa. Ja jos sä oot tietoinen tästä, niin sä saat suurta vaikutusta pienellä vaivalla, koska me halutaan suuria vaikutuksia pienellä vaivalla, eikä niin, että me saadaan pientä vaikutusta suurella vaivalla. Sitten me puhutaan totta kai pieni hetki tuolla e-työkirjan lopussa myös siitä, mikä on meille tärkeää, eli tämä meidän yhteisö, meidän verkosto. Se on se juttu, minkä takia me ollaan tekijöitä ja takomalaisia, niin sinä siellä kuin minä täällä. Me ollaan yhtä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ihan oikeasti se, kenen kanssa me vietetään aikaa, määrittelee tosi pitkälti sen, mihinkä lopputuloksiin me päästään. Eli lukaiset tämä läpi myös ajatuksella. Ja me koottiin tänne 4 kohdan verkostoitumisen muistilista, missä sä voit lähteä miettimään esimerkiksi sun verkostoitumista näiden kautta ja näiden avulla. Me toivotetaan sulle vuotta 2024 niin, että me toivotaan, että se on se sun vuosi. Teetpä sä mitä tahansa, minkälaiseksi se sieltä tuleekaan, niin tärkeintä on se, että sä kasvat ja sitä myöten menestyt. Vaan sillä on väliä, mitä sä päätät omassa elämässä tehdä. Kateutta ei kannata tuntea. Ja toisaalta, jos sä tunnet katetta muita kohtaan, niin pysähdy sen äärelle tarkastelemaan, että onko tässä jotain, mitä minäkin ehkä sisimmässäni haluan. Ja lähde voimaantumaan sen katkeruuden kautta. Mutta älä sorru vertaamaan, koska sä oot uniikki. Tässä maailmassa ei ole ketään samanlaista niin kuin sinä, ja se on sun ihan oikeasti voimavara. Eli ota tästä kaikki hyöty irti, pauseta tallennetta ja käy nappaamassa itsellesi tuolta meidän verkkokaupasta www.naistakomo.fi/kauppa, niin sun oma e-työkirja, niin että sä voit ladata sen, tulostaa sen ja tehdä nämä yhdessä vaikka ystävien kanssa ja niin, että tämä jää sulle semmoiseksi manuaaliksi ja planneriksi, johon sä voit palata sitten ensi vuonna. Koska on tosi ihanaa nähdä sitten ensi vuonna, että kuinka pitkälle pääsi ja kuinka moni asia näistä sun tänään laittamista, tai ainakin ennen uutta vuotta laittamista ja tekemistä, tavoitteista, unelmista ja haaveista onkin käynyt toteen. Eli kipin kapin, käypä nappaamassa sieltä se omasi, ja jos et sitä nappaakaan, niin tee tämä siitä huolimatta. Hyvää uutta vuotta ja mahtavaa tulevaa vuotta 2024.